No niin, hyvää päivää. Tänään puhutaan aiheesta geeli tai piikki korvaushoidossa, mitä on parempi, mitä on huonompi. Internetistä jostakin syystä voisi lukea, että ainoa oikea hoitovaihtoehto on piikki. Jostakin syystä on sellainen imago tullut, että kaikki geelit niin ei toimisi tai huono vaste on. Että tänään puhutaan tuosta kaikista, mitä on hyvät ja huonot puolet, että sanotaan näin. Ja ei ole sellaista termiiniä paras hoito, että se paras hoito on jokaisella oma, millä me saamme normaalit testosteronitasot, minkälainen vointi se on, kaikista vähemmän sivuvaikutuksia ja kaikista vähemmän uhrauksia, mitä pitää tehdä sen korvaushoidon nimellä. Niin absoluuttista hoitoa, että joka puolelta hyvä ei ole valitettavasti. Aloitan heti tuosta korvaushoidosta geelillä. Minulla on olemassa bias siihen, koska minun mielestä se on kaikista parempi hoito. Oman kokemuksen mukaan minä sanoisin, että se on paras hoito, kaikista vähempiä ongelmia. Et minun asiakasta 67% tykkäävät geelistä. Ja syitä on monta siihen, että numero 1 on helppo, ei tarvitse käydä missään mitään pistämässä. Geeli aina mukana, aina helppoa, laitat joka päivä ja tämä on tässä. Että siis ei tarvitse monimutkaista jotain hoitajan vastaanotto tai vaimon vastaanotto tai mitä vaan. Numero 2 tietysti helppo on se, että ei ole kipeä, että geeli laittanut ja ei ole missään nimessä missään kipeä. Pientä oireita voi olla kirvelyä ja kutina, mutta se ei tarvitse olla mitään isompaa. Et sen vuoksi me sanomme, että kun se on pitkäaikainen hoito, se pitäisi olla mukava, että se ei saa olla sillä tavalla, että siinä ei kestä sitä hoitoa. Piikin kanssa taas sinä laitat ja tietytasteinen kipu voi olla, sanotaan näin, että suustanoiden kanssa merkittävä kipu on 40-50% asiakkaista, eli joka toisella. Nebidosta harvemmin niin piikkikipu tulee. Harvoin joten puujalka tai puupakara esimerkiksi. Suustanoinnista tosi yleistä se on. Numero 2. Tarkka annostelu. Että geelin kanssa on mahdollista annostella 10 mg tarkkuudella joka päivä, stabiilit pitoisuudet joka päivä, 30, 20, 40, 50 mg testosteronia ja joka päivä sama annos. Hyvä stabiili olo, parempi, stabiilisempi olo kuin geelillä, no melkein mahdotonta saada. Jos otetaan piikki, onko se suustanon esimerkiksi, siinä laitat 1 millilitra, piikin jälkeen 2-3 päivää se voi olla yli 1000, yli 2000, huonommassa tapauksessa yli 3000 vapaa testosteronia, eli yleistestosteronia yli 100. Sen taustalla kaikki sivuvaikutukset on mahdolliset sitten ja sitten ne voimistuu voimakkaasti, että kaikki unihäiriöt esimerkiksi, jos siinä on luonnostaan heikko uni, se taas hemoglobiini nousee kaikista eniten, koska kun se on testosteroni vapaa esimerkiksi yli 2000, yli 3000, niin ole varma, että se niin alkaa potkaisemaan sitä hemoglobiinia ylös. Sitten kaikki ne mielialaongelmat, liian hyvä olo, liian huono olo, että koska ylimääräisestä testosteronista tulee sellainen psyykkinen ylirasitus, hermoston ylirasitus, että se ei ole mitään niin salaisuus. Akne voi olla, että koska jos on 2 päivää testosteroni korkeassa, niin pakota näitä hikirauhaisia esimerkiksi tai alirauhaisia, muita rauhaisia tuottamaan paljon enemmän niin paksumpaa sitkeätä eritettä. Se menee tukkoon tai tukkoille esimerkiksi näitä rauhaisia kanavia. Sitten tulevat akneet niin onnistuneesti. Se on niin ongelma, että useita asiakkaita minulla on loppunut akne takia niin korvaushoito, koska se oli niin hirveän paha ja mitä niin paikallishoito ei ole auttanut jopa, että ei kannata aliarvioida tuota juttua. Estrogeeniset sivuvaikutukset, jos siinä testosteronia on yli 2000 vapaa, niin siinä on iso osa muuttuu estrogeeniseksi ja sitten sen taustalla tulevat vaikutukset tai sivuvaikutukset sellaiset, että näänit kipeät kirvelee esimerkiksi, jotain mieliolotaso on vaihtelu, että taas geelin kanssa se on kaikista vähemmän, että me voimme säätää sitä korvaushoitoa just tasan tasolle, mitä siinä tarvitsee, että onko se 300, 400 esimerkiksi vapaa testosteronia, että ei missään nimessä yli 1000.
Nebido myös ei hirveän parempi suoraan sanotusti piikeistä, että okei, laitat sinä sitä nebido, voi olla se ei lentää yli 3 tonnia vapaatehostusta, mutta se menee yli 1000 ja se voi olla viikon verran tossa. Ja sen taustalla niin taas ne samat sivuvaikutukset voivat tulla. Vanhanaikainen imago oli geelillä niin ilmeisesti sen testogeelin takia, että geelit kuivuvat hidasti, olet limainen, rasvainen puolipäivä esimerkiksi, että ei ole mukava. Nykyaikaiset geelit imeytyvät erittäin nopeasti, että joskus 2-3 minuuttia sinä niin peset hampaita aamusta laittanut geeliä, että sinä edes niin tunne sitä geeliä niin enää ihossa. Että se niin pakko sanoa, että nyt nykyaikaiset geelit on tosi hyvät. Että vanhanaikainen testogeelia oli sellainen tosi moni sanovat, että se imeytyy puolipäivä esimerkiksi. Niin, taas gelin laitto on myös nopea. Pidät sinä laittaa sitä 2-3 pumpusta, laitat iholle, se kuivuu sinun nopeasti ja tämä on tässä. Piikin kanssa pitää muistaa, että sinun huonommassa tapauksessa sinun pitää käydä jossakin pistämässä, että esimerkiksi nebido, että paljonko se matka ottaa aikaa. Numero 2 sitten, jos on joku suuston, on oikein sinne pistät, voi olla kotona sen, mutta se on joka tapauksessa ampuli erikseen, ruisku erikseen, jos sinä teet splittauksen, se on vielä 2-kertainen prosessi, että putsat sen paikan, sitten laitat hidasti jotain, että se missä nimessä nopea ei ole. Että, taas matkustaminen myös paljon helpompi geelillä, että on pullo mukana ja otat vain sen mukana, ei kukaan sen tarkkaile jossakin tullissa esimerkiksi, että onko 1-2 pulloa mukana esimerkiksi tai 3 pulloa, ei kukaan väärinkäyttö geeliä. Mutta jos on sustanonia, joten 5 ampullia, 6 ampullia tai huonommassa tapauksessa puoli matkalaukkoa vuosi sustanon annos, no sitten voi tulla ongelmia. Ja kokeilipas todistaa kaikki, että ne kaikki paperit pitää ottaa mukana. Taas, että jos sinä matkustat, sinun pakko olla ne pistovälineet, piirtovälineet, ne kaikki ottaa mukana, sinä neiden kanssa matkustat sitten gelin kanssa, vain otat purkia ja tämä on tässä. Taas jos sinä tarvitset ulkomailla jossakin reseptiä, että kuvittelet, kun menet matkalle ja sinun matkalaukku janot johonkin lentokentälle ja että sitten paljon isompi todennäköisesti, että sinä saat sitä reseptiä geelille kuin esimerkiksi joku piikille, että jos sinä EU:ssa esimerkiksi matkustat tai USAssa, ja se Aasiassa voi ostaa mitä vaan, mistä vaan, mutta esimerkiksi Euroopassa, missä korvaushoito on kohtalaisesti seurattavissa ja erityistarkkailussa sitten se ongelma periaatteessa. Taas atopiko tai ei, että se tyyppisesti iho kestää hyvin. Että sen vuoksi minä sanon, 67% minun asiakkaista tykkäävät tuosta geelistä. Se pitää kokeilla, että se vain kokeilemalla selviää sitten toimiko, koska on meillä ihmiset elivainti ihon kanssa, joka tulee joten nokoisi ihotoma geelistä. On myös päinvastoin. Minulla on esimerkiksi useita atopiko ihmisiä, kuka käyttää ihan vapaasti geeliä, ei tapahtu mitään, ei tuntu mitään missään. Ja pieni kirvely, pieni kutina voi olla joskus, mutta se on hyvin, saa ottaa kontrollin alla sen asian, että ei ole mitään iso ongelma. Ja mitä nuorempi, mitä laihempi sinä olet, sitä geeli imeytyy paljon parempi. Että erityisesti se sopii nuorille urheilijoille, koska sinä laitat melkein heti, jos sinä laskimoita tässä käsissä näkyy, sinä laitat kädelle sitä geeliä, se heti näkyvissä, jopa melkein laskimoiden päälle sinä laitat, se imeytyy erittäin nopeasti. Että ei tarvitse pelkää, että se imeytyy. Ja joka tapauksessa, jos sinä pelkät, että se imeytyy, meillä kuukauden kuluttua ensimmäinen kontrolli, että me varmistetaan, että se imeytyy sopivasti, että se ei olisi yliannostelu tai aliannostelu. Että tästä tulee seuraava kysymys, että monet ei usko, että geeli imeytyy, uskoo, että se imeytyy erittäin hyvin ja ei ole harvoin, kun ensimmäisessä kontrollissa potilaat saavat ensimmäisen labran yli 1000 vapaa-testosteronia. Se voi olla, koska me aloitetaan standardiannoksella, että aikaisemmin oli standardiannos, meillä aloitetaan esimerkiksi testosteron 6 pumpuusta, testavan jotain 2-3 pumpuusta. Minä olen viime aikana vähentänyt, koska melkein kaikilla se on yliannostelu, että aloitetaan tosi varovaisesti. Että ei ole sellaista, että kuukauden verran se on testosteron yli 1000, että se ei ole kovin terveellistä sitten. Ja, niin.
Kiviksen pienentyminen. Ja, minä huomannut, asiakkaat sanovat, että geelillä kivikset pienentyvät paljon hidempi tai voi olla, että ei pienennä ollenkaan. Miksi? Se on taas niin kuin se sama tasainen niin kuin luonnollinen tyyppinen, niin kuin jonkin verran luonnollinen tyyppinen rytmi. Aamusta geelilaiton jälkeen aamusta testosteroni on korkeampi, illasta matalampi, aamusta korkeampi, illasta matalampi. Yöllä voi olla, että jos kun sinun testosteroni laskee geelin laiton jälkeen, että sitten voi olla silloin oma LH ja FSH-hormonit jonkin verran pulsoivat, että se, niin ne ylläpitävät sitä kivikseen toimintaa pienissä määrässä. Piikin kanssa, no melkein ei, että siis niin laitat 1-2 susta ja silloin niin varmasti kivikset ei toimi, ne kutistuvat tosi nopeasti, melkein kuukaudessa niin merkittävästi pienempiä. Geelin kanssa on minulla asiakkaita, kuka vuosia huomaavat, että kivikset ei pienene yhtään, että sillä tavalla se ero. Ei ole taas niin mitään niin lupaus, että tyyppisesti minä uskon, että jos sinä vuosia käytät sitä geeliä myös, niin varmasti kivikset pienentyvät, että ei ole mitään täsmälääke siihen pienentymisen vastaan. Niin. Miksi geeli taas? Että korvaushoidon aloissa me ei tiedä sitten, minkälainen on sinun paras olo. Että onko se testosteronilla 200, 300, 400 tai 500. Piikin kanssa valitettavasti me ei loppuun asti ei tiedä sitten, mitä on siis niin kuin paras olo. Koska laitat piikin, silloin on niin piikin jälkeen yli 2-3 tuhatta vapaa testosteron, sitten se laskee 200 lopun puolelle, jossakin välissä niin olo on hyvä. Että minkälainen se, se jää sellaiseksi, että jossakin se alue on jotain tyyppisesti 500-400 on parempi olo. Geelin kanssa ihan vapaasti. Sinä joka päivä laitat sama annos, sinä pystyt hyvin ymmärtämään, minkälainen taso sinulle sopii. Ja tosi usein me näemme, että esimerkiksi yli 400 testosteronit vapaat ei sopi hyvin ihmiselle, että se tulee sivuvaikutuksia, olo huonolle päinvastoin. Pitää muistaa, että meillä matalan testosteronin ja korkean testosteronin sivuvaikutukset on melkein samanlaiset, että pystyy erottamaan pelkästään kokeilla sitten kumpi on kyseessä. Piikin hyvät puolet, no mitäs jää? Se jossakin vaiheessa on mukavampi tai että jokainen itse päättää sitten, ja että pitää laittaa susta noin jotain 2-3 viikon välein, no se on mukavampi, että ei tarvitse muistaa niin paljon sitten. Ja tai sitten joku libido esimerkiksi 8 tai 12 viikon välein, että ei ole päivittäinen rutiinia. Taas jos pienet lapset kotona, jos mahdollisesti tulee joku kontakti sylissä tai ei, no voi olla, ja se on herkkä teema sitten, ja jokainen tekee itse päätös, että sitten voi olla helpompi piikki sitten. Ja koirat taas minä en usko, että jotkin koirille tarttuminen, geelin tarttuminen, no sanotaan näin, että onko se tutkittu ollenkaan, tai ei, että en tiedä. Ei kuka valittanut ainakin, että vaimolla tai lapsella tai koiralla, jota ylimääräistä karvoitusta tulee, tai geeli-imitys että enempi ei. Ja taas piikki on parempi, jos olet hysteerinen just sen geelin kanssa. Että jos vaimo on hysteerinen, että ei kestä sellaista, että sinun geeli jossakin mahdollisesti tarttuu johonkin, okei, no ei muuta vaihtoehtoja, taas ei saa olla ylimääräistä stressiä, että jos ei sopi, sitten ei sopi, sitten aloitamme piikki sitten, että loppupelissä ei ole lääkärin jalka tai takapuoli, mihin pistetään, ja niin, onko jotain isompaa eroa enantaat, suustanon tai libido? Periaatteessa ei, että just yksilölliset sellaiset, kuka mitä toleroi, että sitten sen takia me teemme se valinta, että meillä Suomessa jää tosi vaikea saada enantaat ja kallista pitää perustella, että miksi, ja se suustanon libido on meillä aina piikin vaihtoehtot periaatteessa. Onneksi libido on nyt edullisempi, ja että meillä nyt rinnakkaistuotteita tullut, että ei ole pakko sitä originaali brand libido ostaa, että meillä on olemassa myös muut valmistet sitten. Ja niin. Tästä on puhetta, että ei tarvitse aliarvioida geeliä, kannattaa aloittaa geelillä, sitten aina saa vaihtaa hoitomuotoa, jos ei ole mitään vaimon valinta tai hääjuhlat, että yksi ja forever, ja saa vaihtaa, että aloitamme yhdellä, lopetamme toisella tai minkälainen se vaikutus tulee, se toisi riippuu tuosta. Mutta ei ole pelkästään piikki, joka on hyvä. Kaikki muut vaihtoehdot on hyvät, että loppupelissä on ihan sama, minkälaisella keinolla siinä nostaa testosteronia 300-400 naista, onko se geeli tai piikki, vointi paranee, ja tämä on tässä, ei tarvitse monimutkaista mitenkään. Kiitos ja heippa!